Moi! Mä lupasin viime videossa, että mä teen videon myös suomalaisista koira-aiheisista sanonnoista, joten tässäpä tulee. Tässä videossa mä selitän 6 suomalaista koirasanontaa. Ei ole koiraa karvoihin katsominen tarkoittaa, että ulkomuodon perusteella ei voi arvostella ihmistä tai jotain muuta asiaa. Eli älä kato vaan ulkonäköä. Tämä on mun mielestä siinä mielessä positiivinen sanonta, koska usein tätä käytetään, jos ulkomuoto on ehkä enemmänkin epämiellyttävä, mutta halutaan muistuttaa, että sisältä tämä henkilö voi olla todella hyväsydäminen tai mukava. Päästä kuin koira veräjästä tarkoittaa, että joku, yleensä syyllinen, pääsee pois pahasta tilanteesta. Syyttäjällä ei ollut tarpeeksi todisteita, joten rikollispomo pääsi kuin koira veräjästä. Se päästettiin vapaaksi. Myös jos joku vaikka jää kiinni valheesta, mutta sille annetaan heti anteeksi ilman mitään seurauksia. Ei haukku haavaa tee tarkoittaa, että sanat ei voi fyysisesti satuttaa. Jos joku on pahoittanut mielensä, koska sille on sanottu ikävästi, sä voit lohduttaa sanoen, ei haukku haavaa tee, älä välitä siitä mitä se sanoi. Mä en välttämättä ole ihan samaa mieltä tämän kanssa, koska myös verbaalinen väkivalta on väkivaltaa, mutta ehkä tämä muistuttaa, että ei kannata ottaa kaikkea itteensä. Koiran ilma on erittäin huono, sateinen tai myrskyinen sää. Tämä on ilmeisesti saanut alkunsa siitä, että koiran kanssa on mentävä ulos, satoi tai paistoi. Jos siis sataa, sä voit sanoa, en kyllä mene ulos tollaiseen koiran ilmaan. Nukkua koiranunta tarkoittaa unta, joka on tosi kevyttä ja katkonaista, eli siitä herää helposti ja monta kertaa yön aikana. Tämä tietenkin perustuu siihen, että koirat nukkuu yleensä vähän niin kuin toinen silmä auki ja havahtuu pieneenkin ääneen. Tämä viimeinen sanonta on mun lemppari. Tässä on kyllä jokin koira haudattuna. Tarkoittaa, että asiassa on jotain epäilyttävää. Jos jokin asia tai diili vaikuttaa liian hyvältä ollakseen totta, siinä voi olla koira haudattuna, eli jokin juju, mitä ei suoraan kerrota. Tässä oli parhaat suomalaiset koirasanonnat. Mä myönnän, että mä oon itse enemmänkin koiraihminen, eli kun mä valmistelin tätä videota, niin mulla pyöri mun veljen ihana korji mielessä. Hyvää viikonloppua teille, moikka!